Reloading. Go away. Spike down. B. That's 3. One enemy remaining. No, B. Mä olen sanonut, että peli alkaa. Go away. Say Tuomiopäivä on tuomiopäivä. On Keinosen nimipäivä. Winter 2017, Assembly Winter 2022. Vittu. No ei muuta kuin laniittaa. Ja ne sanoo, että 70-luvulla ei tehty mitään hyvää. Muuta kuin lapsia. Saanko meikä tosta tonne syvää apsivaloa? Vittu kun mä en näe tonne. Vittu kun tää näytti 3A5. Kun alkoi paukkumaan saatana. Oi kato scoutti, teetään me tänä tricks. Eikä. Vänousko. Oi se on lähellä jo. Au! Oh my god! Tipatkaa toi! Vittu. Miten mä olin osunut siihen? Vittu mulla on ollut kutea. Heveni on vieläkään Tää on varmuppia vittu. Mitä helvettiä? Mitä? Meikä luulen, että oli varmuppia. Meikä vaan juoksi moraa käessä vittu. Lyytinen, hyvä Lyytinen. Oi, se perkele kosu. Lyytinen, ei si... Heveni, ei! Ei kuulu. Se saa pännittää. Älkää menkö sitä mun liekkeen vihreää.